Joo, Kongon poliisi tuli humalassa riehumaan telttaa vittu tuohon leiriin ja nyt mä vien poliisit vittuun sen. Täällä on toinen jätkä täällä vielä, niin että se lähti kävelle. Se mennäs kamerat repii tosta ja Kongon poliisi vittu kännis tulee rehaa meille ja haukkumaan meidät vittu. Jumalauta. Tämähän on ihan satana rikollinen tää jätkä. Joo, ei se mikä, joo ne vie vittuun sen onneksi. Kongon poliisi tulee tänne satana hillumaan.